Asgardisin pariin. Meillä on sellainen ilo uutinen, jonka te arvoisat katselijat olette saaneet aikaan. Eli YouTube-kanavani on saanut 10 000 subaajaa täyteen. Ja mä vasta havaitsin tähän, kun mä sain YouTubilta itse asiassa sähköpostin muistutuksen, jossa he ilmoittavat tästä ihanasta tiedosta. Hei, onneksi olkoon 10 000 fania. You're our hero, the YouTube team. Eli YouTuben sankari. Ja tämän 10K-specialin kunniaksi olemme saaneet tänne kunniavieraan supermahtipontisen, jokaisen miehen märkä päiväuni sekä naisten pahin painajainen Big Anna Salminen on tullut tänne Porvoon PTV-kykyyn jumppaamaan. Terve! Ja te, ketkä ette tiedä Anaa, niin Anna on värikäs hahmo tässä Suomen kehorakennuskenessä. Kannattaa katsella joitakin Anan haastatteluja, podcasteja, muun muassa Pakkis Miken kanssa, jossa Anna oli. Anna avautui. Analla on ollut erilainen elämä ja siitä kannattaa jokainen ottaa mun mielestä jonkinnäköistä perspektiiviä omaan elämäänsä. On ylämäkiä, alamäkiä ollut, kaiken näköistä. Välillä on ollut kuolemanlähtö lähellä. On 13 kertaa. On ammuttu haulikolla jalkaan. On 3 kertaa. Tälle kaverille sattuu ja tapahtuu. Ja toivottavasti tänään ei satu. Yritetään treenaa niin fiksusti kuitenkin. Mutta kerro jotain hauskoja juttuja. Nyt ketkä ei sua tiedä, on kuullut jotain, niin kerro jotain ällistyttävää, että ne häkeltyy tähän Anan kunniaan. Jaahas. Mitä mä nyt kerron? Meillä on se haulikkotarina nopeasti. Olipa vuosi 1993. Palaamme niin alkujuuri. Mä oon syntynyt sinä vuonna. Joo. Mä oon 93 syntynyt. No mä olin silloin 69, mä olin 20 vähän yli. 22. Melkein mun ikäinen, mä oon 25 nyt. Niin. Nuori pojankloppi ja homman just järjestysmieskortin ja tein muutamassa paikassa hommia. Sitten tulin Jykespupiin tuonne Helsingin kadulle Kallioon. Helsingin Kallio, kuuluisa kaikista värikästä touhuistaan. Kas vaimonikin sieltä saapuu. Tule tänne vain. Minä kerron tässä värikästä tarinaa juuri. Joo. Värikästä tarinaa. Joo, haulikolla ammuttamisen. Joo, se on värikästä tarinaa. No kerron nyt sen työvuoron, mikä se oli. No, se oli lauantai-aamu. Naisseura istui kaljapaarissa siinä ja olin aukassut juuri paarin ja otin mollikkaa ulkona siinä ja painoni oli 126 kiloa. Olin iso nuori uros ja hyvässä kunnossa, en nytkään ole huonossa kunnossa. Kunnes sisään astelee semmoisen 150 kiloinen ei podattu mies, vaan syönyt mies itse siihen kunnossa. Sika. Sanotaanko, että vitun sika. Pilas multa paljon. Okei. Toivottavasti kattoo tai sikara. Niin jos ei elää enää. Niin alko kuulua, että mä istun ulkona edelleen sieltä sisältä. Hänellä on rahaa. Mutta mä ajattelin, että kohta jotain. Niin kuin, että aina noin vitun rahaheput kun tulee, niin tulee jotain ongelmia. Niin ja siis kävi, että tää alkoi niitä naisseuroitte siinä, että hänellä rahaa, että lähtikää hän mukaan maksaa kaikki. Tiedätkö, meni häiritsemään ja yksi naisistui sanoi, että ei oikein välitä tuosta isosta herrasmiehestä. Sanoi jo siinä, että voisitko poistaa tuon. Mä sanoin sille, että hei, että susta ei nyt oikein tykätä, että voisitko lähteä. Kattu mua näin, että totta kai hän voi lähteä, mutta hän myös palaa. Mä sanoin, että joo, että kyllä voit palata, mutta palaa hyvissä mielessä. No, se ei tapahtunut se ampuminen samana päivänä, vaan meni viikko eteenpäin. Ja sama paari. Olin itse vapaavuorossa ja istuin paaritiskillä. Kunnes olkapäähäni kopautettiin, katsoin taakse, niin eikös tämä iso sika ollut siellä takana.
ja sanoi minulle, että anteeksi kun käyttäydyin silloin viimeksi silleen, että saanko istua viereesi, että tarjoan muutaman oluen sinulle. Mä sanoin, että käyhän se. Otimme siinä muutamia ja kunnes tämä sitten aukaisi lompakkonsa ja sanoi, kyllä hänellä tätä on täällä, että lähdetään kaupungille tästä, hän tarjoaa kaikki. No mulla ei mitään siinä vaiheessa vielä ollut, tiedätkö, että tämä menee kaikkiaan hyvin. Mm. Kunnes lähdimme kaupunkiin, kävimme kapakkakierroksia ja seuraava muistikuvaan, kun istumme taksissa. Ja kysyin Mihollaan menossa, että nyt mennään meille jatkoon, eli hänen luokseen Tapanalaan jatkoon. Pääsimme taksilla kotinummantien 47. Siinä vaiheessa minun rupesi, ja taksikuski sanoi, että tässä ei tule nyt käymään hyvin. Että hän soittaa nyt poliisit. Näin mä niin muistan, että tapahtui. Mä olin aika kännissä. Me oltiin kuulemma riidelty siinä taksissa aika hyvin niin suullisesti. Taksikuski oli sanonut mulle näin, että nyt et lähde tässä taksissa tulossa, että nyt ei hyvää seuraa. No minähän tietysti katon uho päällä, niin lähden siitä taksista ulos. Lähden kävelee sinne. Yhtäkkiä kuuluu, nyt tulee sitten mitä sä oot tilannut vittu. Mä näen tietysti siinä, kun aamuja hämärtää heinäkuu, että mua tähdätään aseella. Mä uusin, nyt taas tulee sen, että se nousee karua pystyä. Mä saat älä jumalauta tapa mua. Mä lähdin tietysti käännyin näin. Lähdin tietysti ottaa askelia. Silloin kuuluu ensimmäinen, tietysti mä katson taakse, mä näen sen tulisuikla suoraan pohkeeseen. Tossa saatana. Siinä on dokumenttia. Kolme kertaa. Ja sitten kaaduin maahan, taju ei lähtenyt. Jumalauta, mä katsoin taakseni, toinen tuli suihku. Niin, tänne nilkkaa. Sieltä tulee vieläkin hauleja ulos. Oho, siellä on ihan haulin reikä. Joo. Jumalauta. Joo. Ja katso tätä pohjetta. Se ei hermotu ollenkaan enää sen ampumisen takia. Eli samaan Samsien 6 senttiä lisää ympärysmittaa kovaa reenille. Joo. Et se on nyt, vaikea, jos se totuu, se ei tunne sitä. Jos mä nyt kisaamaan lähden, niin tähän toinen pohja on pienempi kuin toinen, niin, mutta niin. Mä yritän tsempata siihen lisää mittaa. Niin sitten se latas vielä kolmannen kerran. Sitten kuuluu, että nyt hän tappaa sut. Vittu, silloin tuli kytä. Onneksi tuli poliisit. Silloin mä kiitän, että thanks fucking cops. Ja mä kuulin vaan se, että tiputa se ase tai sä kuolet. Silloin mun lähti taju. Ja aamulla mä heräsin sairaalassa. Mä vaan näin tän jalan. Tiedätkö? Ja vittu mä sanoin, sattuu. Se oli levinnyt niinku tämmöseksi ja luu paistui tuolta. Ja se oli siinä vaiheessa, kun sun aamuttiin, sä et tuntenut kipua vai? Helvetin mä sen poltteen, kun haulit on 1000 asteisia, kun on tuolla sisällä. Että elokuvissaan kaikki on niin saatana helppoa, kato, kun ammutaan, noustaan vaan ylös ja lähdetään taas juoksemaan. Se ei ole silleen. Ei se ole silleen. Ei varmasti ole. No sit kun sä näit ne omat kuvat, kun käytiin oikeudenkäyntiin, niin se on aika häijyy, kun se näytettiin, että tossa on se makaat. Että mä menisin kuolla jo niin kuin veren hukkaan. Sitten täällähän meni helvetinmoisia, tiedätkö, valtimoa täällä. Että mä sain varmaan jonkun muutaman 3-4 litran jonkun verran. Jaa. Mutta tässä sitä ollaan. Se on vaikea löytää Analle verta, kun Anan veriarvo on anabolic plus, niin se harvoin löytyy oikein verta Analle. Niin. Meidän bodari pitäisi aina luovuttaa sen verran, löytyisi oikein verityyppi. Kyllä ne sanoi silloin, että sulla on vähän veressä muutakin kuin ihan pelkkää verta, kun mä olin ottanut verikokoa. Mä sanoin, että niin, no mä oon voimailija. Sen kyllä näkee, mutta ei se mitään, siinä meni vuosi ja taas takas ruotuun. En mä niinku, kun oli nuorista palautu nopeesti. Jolla on nuorena sitä tuntee kuolemattomaksi itseänsä. Näin on. Mutta Annalle sattuu ja tapahtuu. Tällaisia tarinoita varmasti riittää lisää. Eli on paljon, on. Siis hei, meillä menisi tässä koko päivässä. Niin, mä meinasin jo, että mä oon 25, mulla on jo tarinoita, mutta sä oot 20 vanhempi ja varmaan vilkkaampi vielä, niin se on niitä 4 kertaa enemmän. On. Ja silloin mä teen
mainos TV:lle hommia. Mä olin mainoksissa okay. Katoin ja mä tienasin niistä ihan helvetin hyvin, mutta tää saatana sika pilasi sen kaikki hommat. Jaa. Mä olin sen autovahamainoksessa, jäätelömainoksessa ja entäs Puukimainoksessa, missä se, saisiko se 4 superia? Mä en ollut se laajajätkä siihen, saisiko se 4 superia? Enkä ollut se Puukimustainen, kun tuli sieltä takaa. Joo, se meni kaikki päin vittuun siihen. Anteeksi, ei saa kirjoa. Ura lähti. Joo. Niin sanotusti. Ettei tiedä, mihin sitten olisi pystynyt etenemään. Niin, mutta henki jäi. Henki, joo, se on tärkeä. Se on tärkeä. Joo, still alive, joo. Ja vaimokin jää henkiin tästä. Kyllä. Pienestä pierosta. Tulen jäämään, että mä en tuu antaa periksi. Kerropa nyt vähän kameralle, että kuka olet ja mikä on. Olen Disa-Maria Koski-Salminen, olen tämän ison miehen vaimo. Ollaan oltu yhdessä 17 vuotta. Naimisissa yli 10 vuotta, seurusteltiin tuossa 5 vuotta ennen kuin koska mä sanoin, että 5 vuotta seurustellaan ennen kuin lähdet edes kosimaankaan, että se vaan meni näin ja 5 vuotta meni, pesin käsin pyykkiä, sukkia ja alusousia, niin tää tulee vessaan nostaa sankoja, menee polville ja kosii mua, mä oon hiestä märkänä. Mä en vois sanoa siihen muuta kuin, että kyllä, mene nyt veke sitä vessasta jo. Mulla oli paskasia sukkia kautta. Yleensä tullaan sormuksen kanssa. Mulla oli paskasia sukkia kautta. Tuletko niin vaimokseni? Niitä kun mä pesin pyykkiä, niin hän tuli nostaa sen sanko. Mä sanoin, että lähde nyt menee, totta kai mä tuun sun vaimoksi. Onko 5 vuotta mennyt jo? No se oli mennyt se tasa. Mä olin laittanut kalenterin, että nyt se on. Ja sitten tällä hetkellä sairastan, todettiin toukokuussa, harvinainen, perinnöllinen ja aggressiivinen rintasyöpä. Mun vasen rinta poistettiin, mutta mä käyn salilla 2-3 kertaa viikossa. Että eilen mä olin tekemässä kädet ja mä tein sinne kädet aika... Mä tein niin hyvin kuin pystyn, että 1 lämppäri ja 3-4 työsarjaa, että hauikset, ojentat, kipparit ja ranteita ja sit kylkiä ja vatsoja. Nyt tänään mä ajattelin, en tiedä oikein mitä täällä on niin hyviä laitteita, että mitä tässä jää, mitä tässä tekisi. Mutta perikseen tuu antamaan, että mä tuun voittamaan tämän. Tämä on hieno homma, että mä sanon tässäkin, että syrstaattihoito on 4, 3 takana. 3 takana, nyt on 3 edessä vielä ja sitten alkaa sädehoidot. Ja... Et on se taistelutahto, se, että et se 6 vuotta salilla ja se taistelutahto pysyy, niin se on, mä nostan hattua. Ja. Koska moni olisi taas jo luovuttanut. Ja varmasti moni, tässä mä haluan antaa sen, että perspektiivi nyt ihmiselle. Eli Anna on ammuttu haulikolla, se treenaa silti pohkeita. Hänellä on rintasyöpä, hän treenaa vielä kaikkensa. Hiukset ei ole lähtenyt, toinen rinta on poistettu. Silti on täällä ihmisten ilmoilla treenaamassa, antamassa kaikkensa. Monet valittaa, että ei mulla aikaa, mä en pysty syödä tolleen. Mä en voi laittaa ruokia puntarille. Mä en voi tehdä sitä ja tätä. En mä voi mennä salille, kun mä oon lihavainen kattoo mua. Paskan marjat. Tässä on 2 aitoa todistetta siitä, että kaikilla on aikaa reenata kyllä. Otat sen ajan salatusta elämistä ja laita sen vaikka salitreeniin. Jos sulla on aikaa syödä pizzaa, sulla on aikaa syödä salattia. Näin. Tässä on 2 helvetin hyvää todistetta siitä, että on paskat kortit vähän niin kuin jaettu ja silti niillä pelataan eikä valiteta asiasta. Näin. Se on ihan totta. Se oli hienosti, Timo, hienosti oli. Sanottu. Ja sitten nyt palaan tähän, että otin valmentajan itselleni, tiedät varmaan Tuomo Möykky Korhosen. Joo, Tuomolle paljon terveisiä sinne. Ja Tuomolle terveisiä. Ja lähetti sinulle paljon sydämellisiä terveisiä. Ja Tuomo on minun valmentaja nykyään ja en ole katunut päivääkään. Että nyt on pieni pätkä menty vasta, mutta heti on tulosta tullut jo. Mennään pienillä hiilareilla, mutta rasvat on vähän korkeammalla, mutta terveellisesti lähteesti rasvat. Siitä se energia tulee. Viikon mä olin täysin, kato, kun jostain 400 laskettiin hiilareita 120. Joo. Mä olin viikon tietysti ihan muissa maailmoissa. Mä en niin tietysti jaksanut nousta sängystä, mutta mä soitin Tuomolle, että ei tästä hevon persettä. Sanoit, oota vähän aikaa, sun kroppa on niin kuin sen shokkitilassa. Kunnes mä huomasin yksi aamu, kun mä sanoin sulle, että Jumala, oot elämää kirkastunut. Avokaadojen noitten syy, eli hyvä syy. Me tehdään selkähauisreeni, enemmän hauispainottainen. Tää on mun kevyempi selkäreeni. Toisessa selkäreenissä ei tehdä hauiksiakaan sitten, vaan se on puolesta selkäpumppailua. Nyt tää selkää, 15 sarjaa, kovaa, ja sitten tehdäänkin jo 15-20 sarjaa hauiksia, vähän eri liikkeitä. Eli tää on käytännössä hauispäivä, mutta selällä vähän lisäkulutusta.
Oltu on ihan perinteisellä kulmasoudulla 5x12, eikä Anna pääsee tekemään isolla painolla, jos haluaa. Mulla on tyttöjen painot ihan samat 16 mä teen. Joten laitetaan homma käyntiin. Mä käyn nyt musiikin käyntiin. Anna, haluatko laittaa musiikin käyntiin? Anna, käy tälleen. Anna laittaa musiikin käyntiin. Laita käsi näin. Sitten käännä tälleen. Sitten otat kiinni näin. Ja sitten käännä tälleen. Jannakas kompromissi. Me sovittiin laita vakiopaino ja yritetään 5x12 samalla painolla. Viime jakson nimi oli Isä ja poikani tai Isä ja vaari. Okei. Okay. Liike numero 2. Me tehdään 5 sarjaa supersarjona. Alata ja kapella 15 toistoa ja pullover ylätaljasta. Pidästään 15 toistoa. Viimeksi kun mä tein tän, niin mä feilasin aika nopeasti, eli mä sain enää tai kutosia. Meni selkä niin tukkoon, niin pumpis, että se ei enää hermotu yhtään. Joten 15 alatarjassa pulloverilla kevyellä painolla yrittää päästä johonkin toistomäärään. Tulee se mikä tulee. Ainakin hikoilee jo. Sika. Ja mä oon pieni possu. Karhu väsähti 13 erittäin rankan selkkäsarjan jälkeen. Nyt karhu on kaadettu. Nyt se mököttää. Siellä se mököttää nyt. Vittu, pelkkä pähkinä vaan. Vittu, mulla huono olo. No, mua oksettaa aika paljon. Jos nyt tulee oksennut selkäreenissä, niin se on eka kerta. En ole oksennut selkäreenissä, kyllä mä jalkareenissä. Kyllä mulla on jalkareenissä, ei kyllä. Nyt on mahdollisuus, että tulee ylös. Hyvä, tuu myötäyriö tähän. Aina ei halua katsoa, kun mä oksennan, se lähti karkoon. En mä voi, kun mä yritän itse saada. Tänne kattu, kun mä oksanen, niin teet sun tähän. Annat pakko toistoi. Ei, kyllä mä ehkä selviin. No, selkä on tehty, mennä tekemään hauiksi. Warrior.
Jätkä Augustinin tässä. Ana saa juuri suoritettua viimeisen sarjansa. Kiitokset kaikille, jotka katsoi tämän jakson alusta loppuun. Laittakaa Anan Instagramin seurantaan. Anan Salminen Ana. Se näkyy tässä. Salminen haluatko Ana. Haluatko näyttää tälleen? Tälleen se näkyy. Tolleen. Salminen Ana. Siinä. Ja YouTubessa Ana Salminen. No niin. Laittakaa Ana seurantaa. Ja pistäkää reini kokeilu ehdottomasti. Hyvä reini. Oli. Joo, suosittelen. Ana hyväksyy reinin. Elikkä... Joo, yrjät meinas tulla. Joo, mullekin meinas lentää. Myötä yrjät. Joo. Hän kujakkäs, niin minäkin rupesin yökkä. Pidettiin sisällä. Näin on. No niin, Iske ja Vaari lähtee tästä seuraavaksi lounaalle. Kiitos teille. Kiitos. Ensi kertaa. Goodbye.